Lähtee Kahana. Ja siihen maalin eteen Justus Kainulainen kimpu. Ja hän ei tuosta paikasta erehdy, vaan iskee pelin tasoihin yhteen yhteen. Justus Kainulainen, joka... Pesu vääntämässä Leikkasen kanssa, mutta Leikkanen suojaa pallon hyvin. Siitä lähtee klassikinen seuraava hyökkäys rakentumaan. Hieman pallo pomppii siinä Sikkisen lavassa, mutta teräväveto tää Kaltiaisen ja Klassik siirtyy 2-1 johtoon. Hienosti löytää piha sieltä toiselta laidalta vapaan miehen. Vähän tulee liian taakse tuo syöttö. Sitten lähtee Oilers nopeaan vastahyökkäykseen. Pallokin poille siinä maalin edessä. Siitä pääsee vielä Justus Kainulainen yrittämään. Ja nyt tulee sitten rankkari Oilersille. Siinä rikotaan. Kaikessa rauhassa ottaa Justus Kainulainen tuon tilanteen. Löytää sitten tilaa oikeasta alakulmasta. Siitä menee sillanpään jalan ohi tai yli. Hienosti pelaa Heikkilä nyt tällä hetkellä. Pitää palloa väkisin siellä Oilers päädyssä ja varmistaa tämän ottelun voiton Klassikille. Upeasti pelattu tuo lopputilanne. Ja annetaanko siitä vielä sekunti peliaikaa? Sillä nyt ei taida kauheasti olla merkitystä tässä tilanteessa enää. Näin ottelu päättyy tällä kertaa. Klassikin vieras voittoon numeroin 3-2.